aina kun mä maitoa juon, mä muistan sut ja hetken tuon. Sulle sanoin näkemiin, lähdin maalta kaupunkiin. Mä sanoin sulle terve vaan, tuskin enää tavataan. Mä kirjeitä en osaa kirjoittaa, panen maitoa tulemaan. Vaikka kaupungissa kaikkee on, ehkä kuitenkin oot onneton. Sua aattelen mä aina vaan, jos pääsisi tulemaan. Aina kun mä maitoa.